Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, pääministeri Vanhanen on vihdoinkin ryhtynyt puhumaan totta käynnissä olevan talouskriisin vaikutuksista. Hän on tänään Brysselissä, siinä muuten erittäin mielenkiintoinen paikan valinta, varoittanut, että maailmanlaajuisen pankkikriisin vaikutukset yrityksiin ja työpaikkoihin ovat vasta edessä. Brysselissä puhuessaan Vanhanen muistutti, että konkursseja ja luottotappioita on tulossa, kun rahoituskriisi alkaa vaikuttaa talouteen. Työpaikoilla on jo yhteistoimintaneuvotteluja käynnistetty. Tämä totuus, että menee huonommin, on jo monen työpaikan arkea tällä hetkellä. Talous on nyt matkalla taantumaan, ja tämä tulee vaikuttamaan myös ihmisten arkeen, myös kuntiin ja kuntapalveluun. Se on vähän erilainen. Talouden kasvu ilmeisesti on hidastumassa, ehkä jopa pari prosenttia. On selvää, että eniten näistä kuntien vaikeuksista joutuvat kärsimään hyvin tavalliset ihmiset, eläkeläiset, lapsiperheet, vammaiset, monet ryhmät, jotka todella tarvitsevat kuntien palveluja. Nyt käännyn kuntaministerin puoleen. Toivon, että hän ei pidä tätä pääministerin tämänpäiväistä puhetta pahana pelotteluna, kun arvioidaan talouden vaikutuksia. Ja kysyn teiltä, kuntaministeri, oletteko te arvioinut ja onko hallitus arvioinut, mitä kuntatalouteen tulee vaikuttamaan, jos talouden kehitys on niin paha kuin mitä pääministeri on tänään sanonut? Ministeri Kiviniemi. Pääministerin kuvaus talouden tilanteesta koski tietenkin koko taloutta ja vähän pidempää kehityskulkua kuin pelkästään tuota ensi vuotta. Me olemme todellakin osaltaan myös arvailujen varassa sen suhteen, että millaiseksi talouskasvu sitten kuitenkin ensi vuonna kehittyy. Totta kai valtiovarainministeriössä sekä kuntatalouden osalta että laajemmin talouden osalta seurataan tilannetta tarkasti, mihinkä se tulee kehittymään, millaiseksi tuo ensi vuoden talouskasvu sitten loppujen lopuksi tulee asettumaan, koska se on kuitenkin kuntatalouden tärkein tekijä. Jos talouskasvu on vähintäänkin kohtuullista ja sitä kautta verotulot kasvavat, niin sitä kautta myös kunnilla on mahdollisuus hyvin tästä tilanteesta selvitä. Ja valtionosuuksien kautta valtio tekee myös oman osansa. Ne tällä vaalikaudella kasvavat selkeästi enemmän kuin mitä viime vaalikaudella. Eli siinäkin mielessä tämä perustilanne on vähintäänkin kohtuullinen. Mutta tilannetta on ilman muuta tarkasti seurattava. Tämä kysymys varmasti kiinnostaa laajemmin. Lisäkysymyksen esittämistä varten pyydän ilmoittautumaan seisomaan nousta ja painamalla V-painiketta. Tämän jälkeen pidetään minuutista tarkkaan kiinni. Edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, kuntaministerin vastaus jäi kyllä sellaiseksi, että siitä ei kai voi tulla muun johtopäätökseen kuin, että ei ole arvioita siitä, miten tämä tulee vaikuttaa kuntatalouteen, tämä talouden taantuman ylöstulo. Hallituksen budjettiesitys on kaikessa olennaisessa viime keväänä tehdyn kehysratkaisun mukainen. Hallitus ei ole tähän mennessä reagoinut talouden uusiin ikäviin uutisiin. Maailma on kuitenkin muuttunut aivan radikaalisti viime viikkojen aikana. Kaikkialla mietitään, mitä pitää tehdä myös kotimaan politiikassa. Hallituksen johto näyttää edelleenkin vannomaan vain näiden aikaisemmin päätettyjen ylisuurten veronkevennysten nimiin, katsomatta sitä tosiasiaa, että meillä kotitaloudet on velkaantuneet ihan eri tavalla kuin 8 vuotta sitten. 2 kertaa enemmän on velkaantumisaste tällä hetkellä. Nyt tarvittaisiin monipuolisempaa elvytystä. Rakennusteollisuus on tänään vaatinut sitä, jotta asuntorakentaminen saattaisi uudelleen käyntiin. Samaten pitäisi kuntatalouteen satsata, jotta siellä ei jouduta irtisanomisiin eikä lomautuksiin. Onko valtiovarainministeri valmis tässä tilanteessa avaamaan ensi vuoden budjetin työllisyyttä tukevalla tavalla? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, budjettiesityshän on Euroopan elvyttävin, tai ainakin elvyttävimpiä, johtuen siitä syystä, että meillä on siihen varaa, koska olemme maksaneet roimasti velkaa pois. Ja jos sitä ei olisi tehty, niin kuin täälläkin on monet vaatineet, niin nyt ei olisi mahdollisuuksia yhtä elvyttävään budjettiin. On totta, että niin kuin aikaisemminkin olemme sanoneet, että tämä talousongelma, joka on globaali, tulee vaikuttamaan Suomen kasvulukuun, mutta se toisaalta todennäköisesti vie meidän kasvulukuja sille tasolle, jossa me tulemme olemaan seuraavat kymmenet vuodet ihan joka tapauksessa 1-2% väliin. Totta kai me katsomme myös budjetin osalta, voiko vielä jotakin enemmän tehdä, mutta tosiasia on siis se, että tämä on erittäin elvyttävä.
sekä ihmisten ostovoimaa tukeva veronkevennysten kautta, jota nyt siis ihmiset kiivaasti tarvitsevat, että sitten myös erityisesti työllisyyteen satsaava. Lisäkysymys, edustaja Skinnari. Suomalaisissa kodeissa todella huolestuneena seurataan tilannetta. Eduskunnan talousvaliokunnassa on jo pidemmän aikaa todettu ajan merkit, että sillä tavoinhan tämä ei ole tullut ollenkaan yllätyksenä. Perustuslain 84 pykälän mukaan budjettiin, seuraavan vuoden budjettiin, jota tällä hetkellä eduskunnassa käsitellään, on otettava kaikki seuraavan vuoden tiedossa olevat menot. Ja kun sitä budjettia katsotaan esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriön osalta, niin siellä on aika paljon pelkkää miinusta juuri näiden työllisyyden, rakennerahastojen ja jopa maakuntien kehittämisrahojen osalta. Olisin kysynytkin nyt arvoisalta valtiovarainministeriltä, että voidaanko tältä osin liikenneinvestointien osalta, jotka ovat olleet tässä selonteossa esillä, tarvittaisiin vain valtuutuksia, niin päästä rakentamaan ja samaten korkotukijärjestelmä tai sitten, että se, että tätä kotitalousvähennystä laajennettaisiin myös asunto-osakeyhtiöihin, jolloin paljon pienyritystoimintaa pääsisi rakentamaan. Suomalaiset tarvitsevat nyt töitä ja myös toimeentuloa. Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, olen ihan samaa mieltä, että suomalaiset tarvitsevat töitä. Ja hallitus katsoo kaikki ne keinot, joilla budjetin kautta voidaan työllisyyttä lisätä, mutta se on kuitenkin aika lailla rajallinen. Koska ongelmat tulevat lähinnä siitä, sekä rakentamisessa että muualla, että ihmiset eivät välttämättä halua ostaa ensi vuonna asunto, joka on ongelma. Tai toisaalta, että rakentajat eivät saa rahaa. Ja kun rakentajat eivät saa rahaa, niin sitä rahamäärää ei koskaan veronmaksajien taskusta löydy, mitä rakentajat muutoin käyttäisivät. Eli meidän kaikkein tärkein fokus nyt on tehdä kaikki se, mitä Suomessa voidaan tehdä pankkimarkkinan vakauttamiseksi. Koska silloin puhutaan miljardeista. Kun pankit alkavat jälleen luotottaa yrityksiä ja yksityisiä ihmisiä, niin kuin tekivät, niin kuin normaaliaikana tekevät, niin siitä se ratkaisu esimerkiksi rakennuspuolelle löytyy. Tieinfra ja muista kohteista, niin me katsomme, niin kuin sanoin, hyvin tarkkaan, mitä hallitus voi tehdä työllisyyden lisäksi, mutta infrarakentaminen valitettavasti ei ole kauhean työvoimavaltaista. Ehkä vieläkin parempi on tämä kotitalousvähennyksen käyttö. Lisäkysymys, edustaja Kuoppa. Puhemies, suurissa asutuskeskuksissa on huutava pula vuokra-asunnoista. Onko hallitus valmis alentamaan korkotukilainoitettujen vuokra-asuntojen omavastuukorkoa, jolla mahdollistettaisiin asumiskustannusten alentaminen ja samalla saataisiin vuokra-asuntotuotanto käyntiin? Nyt vuokra-asuntotuotanto on pudonnut kuin kivi. Mitä hallitus aikoo tehdä kohtuuhintaisten vuokra-asuntojen, uusien vuokra-asuntojen saamista markkinoille? Ministeri Vapaavuori. Arvoisa puhemies, olen kysyjän kanssa täysin samaa mieltä siitä, että meillä on pula vuokra-asunnoista. Ja mitä enemmän vapaarahoitteiden omistusasuntotuotanto hiipuu, sitä suurempi pula meille tulee vuokra-asunnoista. Tästä olemme tismalleen samaa mieltä, mutta sitten itse kysymyksestä en ole ollenkaan samaa mieltä, koska tällä hetkellä ongelma ei ole vuokra-asuntotuotannon rakentamisen kustannukset. Itse asiassa elämme tilanteessa, jossa tonttien hinnat tulevat tulossa alaspäin. Olemme tilanteessa, jossa rakennusmateriaalin hinnat ovat jo laskeneet. Olemme tilanteessa, jossa urakkahinnat onneksi tulevat varmasti laskemaan. Ongelma tällä hetkellä vuokra-asuntotuotannon osalta on rahoituksen saatavuus ja osin sen hinta. Ja se on kiistaton ongelma. Ja tämä on kysymys, jota jatkuvasti yhdessä valtiovarainministeriön kanssa pohdimme, että millä tavalla valtio sen mahdollisesti voisi tulla mukaan. Mutta tältäkin osalta pitää muistaa se, että juuri tänään tai huomenna ei ole sen päätöksenteon paikka. Meidän pitää viikko, pari, kolme eteenpäin katsoa, että miten tämä yleinen rahamarkkinatilanne vakiintuu vai vakiintuuko se. Mutta valmistelemme parhaillaan useiden eri vaihtoehtojen pohjalta sitä, että mitä valtio voisi olla tässä mukana. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Arvoisa herra puhemies, minä puutun tähän edustaja Kuopan kysymykseen. On aivan oikein, että meillä on pulaa vuokra-asunnoista, ja meillä on pula vuokra-asunnoista. Kuka meistä nyt oikein kysyy? Meillä on pula vuokra-asunnoista, ja vuokra-asuntoja tulee tuottaa lisää. Ja minusta se linja, mihin asuntoministeri on nyt
se linja, minkä asuntoministeri on valinnut, ei tule johtamaan myönteiseen tulokseen. Asuntorahastoja perustamalla luodaan uutta byrokratiaa, raskasta hallintoa. Teidän pitäisi mennä sille linjalle, jota noudatettiin ja sovellettiin 70-luvulla ja 60-luvulla, ja jolloin annettiin verohelpotukset suoraan sijoittajille, ja se synnytti uusia ja runsaasti uusia vuokra-asuntoja. Ja kysyn, miksi te ette valitse jo hyväksi koettua tapaa lisätä vuokra-asuntoja? Ministeri Vapaavuori. Arvoisa puhemies, kuten kysyjäkin tietää, niin verokysymykset eivät kuulu vastuulleni, mutta varmaan ministeri Katainen tai Kiviniemi jatkaa, mutta viimeksi tänään hallitus on valtioneuvoston istunnossa hyväksynyt lainsäädännön niin sanotusta REIT-kiinteistörahastolainsäädännön, joka nimenomaan tarkoituksena on vauhdittaa vapaarahoitteista vuokra-asuntotuotantoa, jossa käytännössä katsoen tämän tyyppiset kiinteistörahastot poistetaan tai heiltä poistetaan verotus kokonaan. Tämän tyyppisiä verohelpotuksia on tehty. Muilta osin sitten asia kuuluu nimenomaan valtiovarainministeriölle. Lisäkysymys, edustaja Filatov. Hallitus näyttää luottavan siihen, että veroelvytys yksin toimii, ja se on kuitenkin vain osa niistä keinoista, joilla taloutta voidaan elvyttää. Me kaikki tiedämme, että investoinnit ovat menossa alas, ja jos ajatellaan vaikkapa kotitalousvähennyksen vaikuttavuutta, niin tällä hetkellä keskimääräinen käyttökatto sille, mitä sitä on käytetty, niin on alle 700 euroa. Minä en oikein usko, että yhtäkkiä löytyy ihmisiä, jotka voimakkaasti käyttävät sitä enemmän. Toivon toki, koska sillä voi olla myös elvyttävää merkitystä. Mutta kysyisin työministeriltä, että onko hän sitä mieltä, että työministeriön osalta tai työ- ja elinkeinoministeriön osalta esimerkiksi työllisyysperusteisten investointien leikkaus, voimakas leikkaus, on suhdannepoliittisesti oikein ajoitettu, koska budjetissa mennään huomattavasti alaspäin näissä rahoissa, ja te olette joskus sanoneet, että on parempi, että ei rakenneta seiniä, vaan tehdään jotakin muuta. Mutta eikö silloin, kun rakentaminen alenee rakennusteollisuuden arvioiden mukaan jopa niin paljon, että me menetämme 20 000 työpaikkaa nyt tällä kysymykseen sektorilla, niin olisi syytä tukea rakentamista? Ministeri Cronberg. Puhemies. Tällä hetkellä on erittäin tärkeää, että työllisyystilanne säilyy hyvänä, että pystymme estämään työllisyystilanteen heikkenemisen. Tässä tilanteessa työ- ja elinkeinoministeri varautuu nimenomaan kaikin keinoin siihen, että pystymme työllisyystilanteen säilyttämään hyvänä. Lähtötilanne on erittäin hyvä. Työllisyys on tällä hetkellä hyvä. Rakennusalalla on ongelmia, mutta muuten yleisesti ottaen hyvä. Pyrimme varautumaan siihen. Olemme katsoneet työllisyysperusteisia investointitukia ja katsomme nyt myös muutosturvaa sekä työpolitiikan momenttia yleisesti, miten pystymme mahdollisimman hyvin pitämään työllisyyskehityksen hyvänä. Lisäkysymys, edustaja Soini. Herra puhemies, pääministeri puhui Brysselissä ja terveisetkin ovat Brysselin terveisiä, eli eihän sieltä mitään hyvää ole tullut tähänkään asti. Mutta sana totuutta tietysti, että me olemme vakavassa paikassa, ja kysyisin tästä pankkikriisistä. Ensin me hallitus sanoi, että talletussuoja on 25 000, sitten se nostettiin 50 000. Brysselhän nyt kertoo, että se pitää nostaa 100 000. Oletteko samaa mieltä näistä Brysselin terveisistä? Ja sitten vielä pankki Kaupthing. Siellä on paljon ihmisten talletuksia. Ihmiset ovat epätietoisia. Miten hallitus katsoo, että tiedotustoiminta tässä on onnistunut? Ja sitten Suomen Disneyland Espoo on sinne sijoittanut 15 miljoonaa. Miten neuvotte Espoon kokoomuslaisia nyt, että miten hoidetaan, kun rahat ovat siellä? Ministeri Katainen. Varmasti rahoitusmarkkinoista vastaava ministeri myös täydentää. Edustaja Soinille täytyy kyllä todeta, että jo arvostan sitä, että te olette linjakas EU-kritiikissänne, mutta älkää vaan nyt kauhean paljon sitä hehkuttako. Jos Suomi ei olisi ollut unionin jäsen, niin me olisimme erittäin pahassa jamassa. Me emme olisi voineet vaikuttaa niihin toimenpiteisiin, jolla eurooppalaista rahamarkkinaa, finanssimarkkinaa nyt rauhoitetaan. Että tätä älkää käyttäkö nyt esimerkkinä, voit joutua noloon tilanteeseen. En ole komission kanssa samaa mieltä, että 2010
mennessä talletussuojaa nostetaan 100 000 euroon. Suomessa ei ole tälle käytännössä tarvetta. Meidän tarpeemme tulee siitä, jos vaikkapa Ruotsi nostaa talletussuojaa ja meidän talletuksia alkaa virtaamaan Ruotsiin tai ruotsalaisomisteisiin pankkeihin. Tämän välttääksemme me olemme sitten siinä tilanteessa, että on pakko harkita, että meillä on samanlainen talletussuoja. Mutta tästä me teemme erittäin tiivissä yhteistyössä yhteisiä kannanottoja ruotsalaisten kanssa. Ja ministeri Kiviniemi. Puhemies, käytännössä jokaisen ministerin taholta on syytä vähän hämmästellä tätä komission esitystä, kun se tehtiin nyt näin pian sen jälkeen, kun ECOFIN-neuvostossa oli päätetty yhteisestä toimintalinjasta, ja sen mukaan myöskin Suomessa on sitten toimittu, koska on tärkeää, että talletussuoja tässä maassa on kilpailijamaiden lainausmerkeissä kanssa samalla tasolla. Ja mitä tulee sitten tähän Kauppin tapaukseen, niin näin on, että asia on valmisteltu hyvin tiiviisti, mutta koska siitä ei ole vielä mitään tiedotettavaa, niin ei voi sitä vielä tiedottaa. Mutta on selvää, että tämä tilanne on kyllä kaikille tallettajille äärimmäisen hankala, ja niin nopeasti tiedotamme kuin vain ratan puolelta on mahdollista. Lisäkysymys, edustaja Rantakangas. Hallituksen talouspolitiikan peruslinja on oikea, sen sijaan vasemmisto-opposition linja, jossa valtion pysyviä menoja lisättäisiin, ei kyllä sovi tähän suhdannetilanteeseen. Nyt tarvitaan ratkaisuja, jolla suomalaisten yritysten viennin edellytykset pystytään turvaamaan ja investointeja, jotka lisäävät tuottavuutta ja kilpailukykyä. Kysyisin ministeri Pekkariselta, että mitä olette suunnittelemassa suomalaisten vientiyritysten viennin rahoittamisen turvaamiseksi, ja onko suunnitelmia lisätä panostuksia Suomen Teollisuussijoitukselle tai Finnvera-osakeyhtiölle, jotka voisivat generoida mittavan määrän uusia investointeja kasvuyrityksiin ja niihin, jotka voivat pitää yllä Suomessa työllisyyttä. Siis avainasia on vientiyritysten toimintaedellytysten varmistaminen ja sitten tietenkin tämä kotimaisen luottamuksen turvaaminen. Lisää menoja. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, edustaja Rantakangas vähintäänkin rivien välistä on täysin oikeassa siinä, että Suomen talouden tulevan kehityksen kannalta on ylivoimaisesti tärkein asia se, miten käy meidän vientiteollisuuden, muun teollisuuden ja muun yksityisen markkinatalouden. Se, mitä siellä tapahtuu, se ratkaisee, miten Suomen käy. Ja nyt on kieltämättä näköpiirissä ja selvästi havaittavissa jo, että vienti on vaikeutunut. Yritykset, jotka vievät, tarvitsevat paljon enemmän takuita. Ne on kasvanut moninkertaiseksi muutaman kuukauden aikaa. Sekä sen johdosta, että on vähän vaikeampaa saada täältä luottoja, että toisaalta heidän asiakkaat siellä kohdemaassa, heille vieminen on entistä riskaabelimpia ja tarvitaan erilaista vakuutta myös julkiselta taholta. Me pidämme tässä sormet kyllä hyvin ajan hermoilla ja valmistaudumme siihen tilanteeseen, josko valtion pitää sekä vientiin liittyviä takausvaltuuksia että rahoitusta molempia lisätä. Valmius siihen tarvittaessa on. Tästä ei saa jäädä kiinni. Ministeri Pekkarinen, se on kulunut. Lisäkysymys, edustaja Lauslahti. Ei pelkät menot, vaan myös ne tulot. Espoossa me saimme viime maanantaina kylmän suihkun. Verotuloarvioita jouduttiin huimasti laskemaan alaspäin yli 100 miljoonaa 2 vuoden aikana. Ei kannata tehdä liian suoria johtopäätöksiä tästä. Lähdenkin pohtimaan sitä kautta, millä tavalla meidän valtiotulot tulevat kehittymään ensi vuonna, miten ne tulevat kehittymään seuraavina vuosina ja miten käy sen 153 miljoonan ylijäämän. Onko meillä ja kuinka paljon meillä on alijäämää ensi vuonna ja tulevina vuosina? Ministeri Katainen. Oikeita kysymyksiä, joihin ei täsmällisiä vastauksia valitettavasti tällä hetkellä ole. Kukaan meistä ei tiedä, mikä kasvu on ensi vuonna, ja koska se kasvu määrittelee sitten verotulot. Niin kuin kysyjä totesi, tällä hetkellä ylijäämä on noin 153 miljoonaa euroa, ja on tietysti täysin mahdollista, että ylijäämä supistuu alijäämäksi. Ja tässä me olemme tietysti tämän kansainvälisen talouden kannalta hyvin tiukassa paikassa. Mutta olennaista nyt on se, että me pystymme Suomessa tekemään sen, minkä Suomessa ylipäänsä pystyy tekemään työllisyyden parantamiseksi, koska se tuo ne
verotulot ja toisaalta sitten minimoi tarpeettomat menot. Lisäkysymys, edustaja Jaakonsaari. Puhemies, ministeri Cronberg sanoi, että hallitus katselee työllisyysperusteisia investointimäärärahoja ynnä muita työllisyyden kannalta. Minusta nyt kyllä on erittäin tärkeää saada kaikki ne toimenpiteet käyttöön, jolla homekoulut korjataan, vanhainkodit rakennetaan ja niin edelleen. Ja kysyisinkin ministeriltä, että millä tavalla esimerkiksi EU-rahat saadaan nyt käyttöön, koska tiedämme, että siellä loijuu rahoja aika paljon. Mutta varsinainen kysymys liittyy siihen, että Suomihan joutuu Euroopan unionissa, kansainvälisessä valuuttarahastossa, YK:ssa ottamaan kantaa nyt tähän kapitalismin kriisiin ja siihen, että mitä uutta sääntelyä tarvitaan, jotta tulevalta kriisiltä vältyttäisiin. Kysyisin ministeri Kataiselta, että mitä ideoita hallituksella on sääntelyn suhteen, jotta todellakin tulevalta kriisiltä voitaisiin välttää. Nythän Euroopassa kovasti keskustellaan siitä, että mitä kaikkia toimenpiteitä tarvitaan. Mikä on Suomen panos tähän? Ministeri Katainen. Puhemies, kysymyksen jälkimmäisen osaan vastaan se nimin, olemme siis tismalleen samaa mieltä, että tarvitsemme parempaa, läpinäkyvämpää sääntelyä. En tiedä, tarvitaanko enempi, mutta ainakin parempaa, koska nyt on osoittautunut se, että tämä ei ole ollut riittävää. Ja nimenomaan niin, että Euroopalla ja Yhdysvalloilla on samat pelisäännöt, koska tämä ongelma, jota me nyt katsomme, se on lähtenyt Yhdysvalloista. Kaikki tarvittavat toimenpiteet ei varmasti kellään ole vielä hallussa. Euroopassa tämä on ehkä paremmin hallussa tai onkin kuin Yhdysvalloissa. Yksi ihan tämmöinen konkreettinen, joka voi olla aika pieni, mutta kuitenkin merkittävä sääntelyä edellyttävä asia on se, että millaisia bonus- ja palkkiojärjestelmiä pankkien johdossa oleville ihmisille on syytä tai lupa antaa, jotta se välttäisi tai estäisi kohtuuttomat riskien ottamiset. Nyt on nähty erityisesti Yhdysvalloissa, että kohtuuttomia riskejä on otettu ihan vain lyhytaikaisen voiton maksimoimisen nimissä. Tässä ei ole mitään järkeä. Ja lisäkysymys, edustaja Martti Korhonen. Herra puhemies, tässä syntyy väistämättä sellainen kuva, kun seuraa, mitä ympärillä tapahtuu, että vapaapudotus on menossa ja hallitus ei ole vielä huomannut, että siinä laskuvarjossa voisi olla joku pelastus. Mä kysyn ministeri Kataiselta nyt liittyen tähän pankkimaailmaan, kun te puhutte paljon pankkimaailmasta siitä, että se pitää saada turvattua, se pitää saada pelastettua. Mikä se pankkimaailman vastuu on tällä hetkellä suomalaisesta yhteiskunnasta? Tänään saimme juuri lukea, että Elinkeinoelämän keskusliitto valittaa siitä, että yritykset ei saa rahaa. Nyt Elinkeinoelämän keskusliitto huutaa valtioa apuun rahoittamaan. Eihän se näin voi mennä, että yhteiskunta turvaa pankkijärjestelmä, yhteiskunta turvaa pankit, turvaa tallettajat. Ja tällä hetkellä suomalainen pankkijärjestelmä teidän sanojen mukaan on kunnossa, siellä on rahaa. Miksi sitä rahaa ei käytetä yhteiskunnan hyväksi? Ja toinen kysymys liittyy ministeri Kiviniemelle. Kertokaa, mikä se ennustelaskelma on kuntatalouteen, jos meidän kasvu ei lähde liikkeelle, jos meidän työttömyys lähtee meneen negatiiviseen suuntaan. Meidän kuntatalous on romahtamisen partaalla silloin, vai? Ministeri Katainen. Puhemies, nyt tultiin kyllä aivan olennaisen asian ytimeen. Tämä pankkikriisi on megalomaaninen asia. Suomen budjetti on tärkeä asia, mutta se on erittäin rajallinen. Olikin se minkälainen hyvänsä korjaamaan niitä puutteita, mitä tässä pankkien välisessä markkinassa ilmenee. Pankit ovat Suomessa hyvässä kunnossa. Ratan mukaan siellä on myös likviditeettiä, mutta pankit eivät lainaa toisilleen eikä ulospäin niin paljon rahaa kuin pitäisi. Ja tässä olen tästä perusanalyysistä edustaja Korhosen kanssa ihan samaa mieltä. Me olemme nyt ensi viikon alkuun saamassa ensimmäisen osan tästä eurooppalaisesta pankkien kriisipaketista voimaan, eli me takaamme pankkien välisen rahamarkkinan, jotta ne uskaltaisivat käydä normaalia rahaa kauppaa ja antaa rahaa sekä kotitalouksille, ihmisille, perheille että yrityksille, erityisesti yrityksille, jotka takaavat meidän työllisyyden. Eli tämä on ensimmäinen lääke. Mä toivon ja uskon, että se puree. Tähän vielä lisäkysymys edustaja Kankaanniemelle. Sen jälkeen siirrytään seuraaviin kysymyksiin, jotka sivuavat hyvin läheltä tätä samaa aihepiiriä kuitenkin, joten periaatteessa keskustelu voi jatkua. Edustaja Kankaanniemelle. Herra puhemies, edustaja Heinäluoma lainasi pääministerin
viestiä Brysselistä ja totesi, että työttömyys, pääministeri siis totesi, että työttömyys on kasvamassa ja konkurssit uhkaamassa. Talousvaliokunnassa olemme kuunnelleet muun muassa ennustelaitosten johtajia viime viikolla ja tällä viikolla, ja kaikki varoittavat, että älkää missään tapauksessa päästäkö työttömyyttä valloilleen. Siihen pitää nyt satsata. Kun edustaja Heinäluoma kysyi tätä, niin ministeri Kiviniemi sanoi, että seurataan tilannetta. Ei tämä tilanne nyt ratkea kyllä katsella seuraamalla. Tarvitaan toimenpiteitä. Onko hallitus todella tekemässä nyt nopeita ja tehokkaita toimenpiteitä, että työttömyys ei lähde kasvuun? Tuleeko kunnallisvaalien jälkeen joku leikkauslista vai onko joitain muita keinoja? Ja toisaalta korjaako hallitus mahdollisesti veromalliaan, joka täällä eduskunnassa jo on, jolla työttömyyttä estettäisiin? Ministeri Kiviniemi Kruunberg. Ministeri Kiviniemi. Puhemies, kun sanoin, että seurataan tilannetta, niin seurataan tilannetta siitä näkökulmasta, että miten pitää talousennusteita ja myöskin kuntatalousennusteita ensi vuoden osalta sitten rukata, jos päädytään siihen, että talouskasvu tulisikin dramaattisesti heikkenemään. Mutta kaikki ennustelaitokset ovat myös ulkomaiset tähän mennessä kuitenkin luvanneet Suomelle positiivista talouskasvua, ei aivan sitä, mitä valtiovarainministeriön ennusteessa budjetin osalta ennustettiin. Eli siinä mielessä tämän syksyn aikana totta kai pitää katsoa myös se, että minkälaisia vaikutuksia tähän on, mutta tähän edustaja Korhosen aikaisempaan kysymykseen siitä, tai väitteeseen siitä, että kuntatalous olisi nyt romahtamassa, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Kuntatalouden tila on tänä vuonna ja myös ensi vuonna parempi, kun se on ollut moniin vuosiin, mutta nämä haasteet ikääntymisen myötä ja myös tämän hidastuvan talouskasvun myötä ovat erittäin kovat. Ministeri Kruunberg. Arvoisa puhemies, lisäisin tähän kysymykseen, jonka edustaja Jaakonsaari otti esille, miten hallitus varautuu. Olemme kolmannessa lisäbudjetissa esittämässä nimenomaan työllisyysperusteisiin investointitukiin lisäyksiä siten, että pääsemme asiassa eteenpäin. Ensi vuonna näitä työllisyysperusteisia investointitukia on lisätty jo äkillisten rakennemuutosten takia. Ehkä tämä. Sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Edustaja Tennilä. Arvoisa puhemies. Amerikkalaisen villin kapitalismin romahduksen seurauksena talouskasvu hiipuu myös meillä. Tässä tilanteessa on äärettömän tärkeää huolehtia pienituloisten ostovoiman lisäämisestä. Tätä vaatimusta teidän verohelpotuksenne ensi vuodelle tuloveroasteikkojen osalta ei täytä. Se on prosenttipohjainen ja antaa eniten niille, joilla on isot tulot, ja vähiten niille, joilla on pienet tulot tai ei anna ollenkaan. Teidän tulotasollanne verohelpotus on 100 euroa kuukaudessa, siivoojan tulotasolla 20 euroa, mutta pääosa eläkeläisistä ja opiskelijoista ei saa minkäänlaista verohelpotusta, ja työttömät jäävät kaikki ilman verohelpotusta. Nyt pitää muuttaa tätä verolinjaa. Oletteko te siihen valmis, valtiovarainministeri, niin että turvataan näiden pienitulosten ostovoima, vai pidättekö te edelleen kiinni siitä, että te palkitsette hyväosaisia suomalaisia, jotka panevat ne rahansa pankkiin, ja osinkoihinkin varmaan tässä tilanteessa. Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, tuloverokevennyksen profiili on saatu työtulovähennystä käyttämällä painotettua nimenomaan pieniin palkkatuloihin. Tämä on vain yksi osa ostovoimaa. Ostovoima ensi vuonna tulee kasvamaan tämänkin hetken ennusteiden mukaan 3,5%, kun se tänä vuonna on kun se tänä vuonna on kasvanut 2,5%. Tähän vaikuttaa erityisesti inflaation aleneminen, johon vaikuttaa hallituksen päätös alentaa ruokaveroa. Tietenkin muutkin hyödykkeiden hinnat tulevat alaspäin. Siellä on etuuksien korotuksia, tietenkin indeksikorotukset eläkkeisiin ja muihin indeksisidonnaisiin tukiin. Eli kyllä tässä hyvin paljon on tehty. Eli nyt me tarvitsemme nimenomaan sitä ostovoimaa, jotta me saamme talouden pyörät pidettyä pyörimässä. Tästäkin varmasti tulee lisäkysymyksiä. Toivoisin, että ne keskitettäisiin nyt nimenomaan kysymykseen, eli tämän verokysymykseen. Nimittäin täältä tulee sitten talouteen liittyviä pääkysymyksiä vielä lisää. Edustaja Tennilä, lisäkysymys. Herra puhemies, Veikko Vennamo sanoi kerran tässä salissa, että prosentti on kaikista huijareista suurin. Minä en teitä huijariksi halua nimittää, herra valtiovarainministeri, mutta kyllä tämä prosenttilinjaisuus johtaa siihen, että ne saa paljon tässä veroalen
hommassa, joilla jo paljon on ja joilla on vähän, niin ei saa mitään. Miten te luulette, että työttömiä ostovoima nyt sitten paranee, kun ei tule korotusta eikä tule verohelpotusta? Miten pienituloisten eläkeläisten ostovoima paranee, kun ei tule tasokorotusta eikä tule verohelpotusta? Miten opiskelijoiden tilanne muuttuu, kun ei tule kumpaakaan tasokorotusta, ei verohelpotusta? Tämä on se kysymys. Pitää nostaa näiden pienitulosten ihmisten ostovoimaa ja parantaa sitä. Te huolehditte sitä hyvää osasta suomalaisesta. Ja minä ymmärrän, te olette oikeistopuolueen johtaja, mutta nyt pitäisi katsoa kansantalouden etua. Ja se on se, että tänne pienituloiseen päähän kaikki mahdolliset avut, eikä sinne isotuloisille, niin kuin te teette. Ministeri Katainen. Tässä nyt aina unohtuu, mitä on jo tehty ja mitä tullaan tekemään. Opintotukea on nostettu ensimmäisen kertaan 15 ja ensimmäisen kertaan 15 vuoteen. Samoin hinnat tulevat alaspäin, tai eivät siis nouse niin paljon kuin takavuosina. Ruokavero kohdistuu suhteellisesti kaikkein eniten veropoliittisesti, tietysti kaikkein pienituloisimpiin ihmisiin. Kansaneläkkeen taso on nostettu, niihin tulee indeksikorotukset. Pienimmät äitiys, isyys, sairauspäivärahat, kuntoutusrahat, 160 euroa kuukaudessa lisää ensi vuoden alusta lukien. Päivähoitomaksut pienituloisimmilla alenee. Ja teemme kaikki mahdolliset toimenpiteet, jolla ihmisille saadaan töitä. Ja minä toivon, että ne palkansaajat, joilla ostovoima siis todellakin 3,5% kasvaa, käyttäisivät osan tästä ostovoimastaan ja yhdistettynä vielä kotitalousvähennyksen kasvuun suomalaisen työn ostamiseen. Meillä on ammattitaitoisia rakennusmiehiä ja naisia, jotka voisivat korjata kotona mitä hyvänsä tai muuttaa lämmitystapaa järjestelmään. Nyt se on edullisempaa kuin koskaan. Tästä se hyvinvointi tulee. Lisäkysymys, edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, meillä on kaksi linjaa. On hallituksen linja, joka käynnistää ja elvyttää niitä toimia, jotka suomalaisille ovat tärkeitä. Kun hallitus valmisteli omaa budjettiaan, opposition keskeisiä vaatimuksia oli ilmainen päivähoito, ilmainen joukkoliikenne. Paljon tärkeämpää on käynnistää niitä toimia, joilla saadaan aikaan uusia työtilaisuuksia. Kysynkin valtiovarainministeri Kataiselta. Olisiko ne toimet, joilla oppositio kärkihankkeina esitti ilmainen päivähoito ja ilmainen joukkoliikenne, elvyttäisikö ne Suomen taloutta? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, varmasti sinänsä tärkeitä tavoitteita ja toiveita, mutta ei ne tietenkään elvytä taloutta. Ei niillä yhtään uutta työpaikkaa tule. Sen sijaan kunnille tulisi lisää maksettavaa. Enkä oikeastaan usko, että jos katsotaan hyvinvointiyhteiskunnan kipupisteitä, että nämä olisivat, totta kai jokaisella puolella omat painopisteensä, mutta meidän arvioissamme nämä eivät ole juuri niitä kaikkein tärkeimpiä hyvinvointiyhteiskunnan kipupisteitä, joihin juuri nyt tällä hetkellä pitäisi investoida. Mieluummin pienimpi äitiys, isyys, sairauspäivärahojen reipas korotus, koska se menee todellakin asiaan, kaikkein pienituloisimman ihmisen elämän helpottamiseen. Vastauspuheenvuoro edustaja Marjaana Koskinen. Puhemies, ministeri Kataiselle edelleen. Kun työmarkkinatuosta, joka on reilu 500 euroa kuukaudesta, maksetaan 20% veroa, ja tiedätte hyvin, että siitä maksetaan kunnallisveroa. Kunnallisveron perusvähennys on 1480 euroa, ja hallitusohjelmaan on kirjattu kunnallisveron perusvähennyksen korotus, mutta se on jätetty viimeiseksi hallitusohjelman toimenpiteeksi. Niin eikö tämä olisi ollut semmoinen toimenpide, mikä olisi pitänyt tehdä nyt? Sieltä on tullut järjestöjen vaatimus siitä, että toimeentulotukeen tulisi 100 euron tasokorotus kuukaudessa. Ja meillä on myös eläkeläisten kunnallisveron perusvähennyksen. Hallitus tekee muutoksen, ottaa aviopuolisojen sidonnaisuuden pois, mikä on ihan hyvä asia. Ja se nousee tuonne 7800 euroon, tämä, mistä veroa maksetaan. Mutta kaikkein pienituloisimmat työttömät maksavat veroa 1480 euron jälkeen. Eikö tämä ole teidän mielestänne epäkohta, ministeri Katainen? Ministeri Katainen. Se on epäkohta ja sen takia se tullaankin nostamaan 2000 euroon. Kaikkea ei vain kerralla pysty tekemään. Aivan yhtä hyvin voitaisiin kysyä, minkä takia silloin, kun sosiaalidemokraatit ovat viimeisen monenko kymmenen vuoden aikana olleet hallituksessa, minkä takia sitä ei ole nostettu? Me ollaan oltu kaikki yhdessäkin hallituksessa, mutta oliko niin, että 90-luvun alussa Ahon hallituksen aikana viimeksi sitä on nostettu, että kyllä tässä olisi ollut aikaa tehdä, mutta kaikkea ei siis voi kerralla tehdä.
Mutta meidän siis keskeinen tavoite, kun edustaja Koskinen puhui työttömistä, mikä heidän ongelmansa on? Heidän ongelmansa on se, että heillä oli työpaikka. Ja se on meidän prioriteetti. Tässä maassa, jossa on työvoimapula, ei kenenkään pitäisi kärsiä tilanteesta. Hänellä ei ole työpaikkaa. Ja se on tämän hallituksen prioriteetti, että jokaisella on työpaikka. Ja hän saa sellaista koulutusta, että hän pystyy ottamaan työpaikan vastaan. Siitä se hyvinvointi tulee. Ja lisäkysymys vielä edustaja Sasi. Sitten siirrytään seuraavaan pääkysymykseen, joka pysyy kuitenkin pääasiassa. Kun puhutaan kunnallisveroista, sitä korotetaan prosenteissa. Kun puhutaan inflaatiosta, se nousee prosenteissa. Ja siitä syystä on luonnollista, että tuloverotuksessa myöskin kevennykset tehdään prosenteissa. Ja suurimmat kevennykset tulevat 2500 kuukausituloilla. Eli varsin pienituloisille ja niille, jotka tekevät työtä ja ahkeroivat. Ja pienituloisimme tulevat opiskelijoille ja eläkeläisille on tehty melko tuttuvat korotukset, kuten ministeri Katainen täällä sanoi. Mutta, arvoisa puhemies, voi olla, että hidas talouden kasvu jatkuu myös vuonna 2010. Ministeri Katainen, oletteko valmis lupaamaan merkittäviä verokevennyksiä myös vuonna 2010, jotta talouden pyörät pidetään pyörimässä? Hyvä. Ministeri Katainen. Hallituksen puolivälitarkastelussa on tarkoitus katsoa tuloverokevennyksen mahdollisuutta ja tarvetta. Meillähän nyt on jonkun verran käytettävissä vielä aiemmin sovitusta 1,1 miljardista eurosta vielä tuleville vuosille, ja näin ollen puolessa välissä hallituskautta eli ensi keväänä katsomme, että mikä on se tarvittava lisämäärä, jotta esimerkiksi pystyisimme vauhdittamaan vaikkapa tai maltillistamaan tulevia palkkaratkaisuja ja kuitenkin pitämään hyvää ostovoimakehitystä yllä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kallis. Arvoisa herra puhemies, ministeri Katainen mainitsi tämän ongelman yhdessä vastauspuheenvuorossa, kun hän totesi, että eräs syy finanssikriisiin on se, että rahalaitosten johtajilla on ollut kohtuuttomia bonusoptiojärjestelmiä ja erilaisia palkkiosysteemejä. Kun monessa maassa nyt on annettu tuo talletussuoja, niin on myöskin kytketty siihen ehtoja. Suoja edellyttää, että nämä käydään läpi ja puretaan. Kysyn, aikooko Suomen hallitus toimia samalla lailla, että selvitetään, mitä kaikkia tämmöisiä kohtuuttomia etuisuuksia on annettu, ja liitetäänkö se niiden poistaminen ehtona talletussuojaan? Ministeri Katainen. Puhemies, kansainväliset esimerkit nimenomaan tämmöistä kultaisista sateenvarjoista tai ekstra bonuksista tai niiden kieltämisestä on liittynyt semmoiseen tilanteeseen, että valtio on pääomittanut pankkeja tai tehnyt jotakin merkittäviä toimenpiteitä nimenomaan niin, että veronmaksaja on ollut aktiivisesti tukemassa pankin pystyssä pysymistä. Ja minusta on silloin kohtuullista, että jos veronmaksajien rahoja käytetään vaikkapa nyt pääomittamiseen, ettei sen pääoman tuottoa jaeta mitenkään erityisbonuksina. Se on minusta oikeus ja kohtuus. Suomessa tämänkaltaiseen pääomittamiseen ei ole ilmennyt tarvetta. Me valmistelemme sen lainsäädännön, jos semmoinen tarve joskus tulisi. Enkä osaa sanoa, että onko meillä minkälaisia palkkiojärjestelmiä ylipäänsä ollut, mutta erityisesti tilanteissa, jossa veronmaksaja osallistuu aktiivisesti jonkun pankin tukemiseen, niin minusta reilut, avoimet pelisäännöt pitää olla käytössä. Lisäkysymys, edustaja Kallis. Muut voivat pyytää lisäkysymyksiä. Puhemies, aina kun jonkunlainen suoja, talletussuoja tai sitoumus joudutaan antamaan, ja aina kun syntyy kriisi, niin käy niin, että syyttömät joutuvat maksumiehiksi ainakin osittain. Näin tulee myöskin käymään Suomessa. Ja uudistan tämän kysymyksen. Te sanoitte, että jos tarvetta on, niin ryhdytään tällaisiin tai selvittämään ja mahdollisiin ehtoihin. Miksi te ette voi antaa selkeää vastausta, että ryhdytään siihen ja ollaan EU:ssa aktiivisia niin, että koko EU:ssa ryhdyttäisiin tällaisiin toimiin? Ministeri Katainen. Osittain meidän aktiivisuuden, mutta osittain totta kai muidenkin aktiivisuuden takia. Tässä sunnuntaina euroryhmän pääministereiden yhteisessä kannanotossa nimenomaan otettiin tähän kantaa. Eli kun tai jos ja kun
eri maissa joudutaan käyttämään toimenpiteitä, joilla nimenomaan veronmaksajien rahaa tilapäisesti käytetään pankin tukemiseen, jotta se pysyy pystyssä, jotta talletukset ovat suojassa, jotta ihmiset saavat velkaa ja saavat pidettyä asuntolainansa pankissa, niin silloin on kohtuullista ja täysin oikein, että johdon etuuksia rajoitetaan tai leikataan. Lisäkysymys, edustaja Kimmo Kiljunen. Arvoisa puhemies, me olemme tottuneet sanontaan, missä ongelma, siellä tarvitaan EU:ta. Tämä kansainvälinen finanssikriisi, tietenkin sen taustalla on 80-luvun rahamarkkinoiden vapauttaminen, jonka seurauksena pääomaliikkeet ovat siirtyneet suorista investoinnista lyhytaikaisiin siirtoihin. 90% tänä päivänä pääomaliikkeistä on lyhytaikaisia, huomattavalta osalta spekulatiivisia investointeja. On syntynyt tämä virtuaalitalous, on syntyneet veroparatiisit, erilaiset johdannaisjärjestelyt, hedge-rahastot ja niin edelleen. Ja nyt on tämä vakava kysymys tietenkin esittävänä. Meillä on olemassa onneksi Euroopan unioni, jossa me olemme mukana, koska näihin ilmiöihin me emme todellakaan pääse kiinni suomalaisin toimin, vaan yhteisin eurooppalaisin toimin. Haluan nyt vakavasti valtiovarainministeriltä kysyä, mitä toimia Suomi on tehnyt nimenomaan unionissa, esimerkiksi veroparatiisijärjestelyjen purkamiseksi Euroopan unionin alueella? Ministeri Katainen. Tämä on meidän perinteinen vaatimuksemme, että me tarvitaan yhteiset pelisäännöt pankkimarkkinoilla, myös unionin sisällä. Meillä on oikeastaan unionin sisällä yksi tai kaksi maata itse asiassa, jossa pankit toimivat erilaisten avoimuussääntöjen nojalla kuin muut, ja tämä ei ole hyvä. Olemme tämän tuoneet toistuvasti esiin. Mutta laajempi kysymys tästä virtuaalitaloudesta, erittäin suurista riskeistä, niin se on kanssa asianmukainen. Realistisesti tai rehellisesti täytyy todeta, että mehän olemme nauttineet tämän virtuaalitalouden hedelmistä nyt monta vuotta. Eli rahaa on tullut ovista ja ikkunoista joka puolelle, mutta riskit ovat erittäin suuret. Ja näin ollen me tarvitsemme parempaa sääntelyä. Antaa se virtuaalitalouden tahkota veronmaksajille rahaa, mutta siinä meidän pitää olla varmuus, ettei se hölmöile, niin kuin se tällä hetkellä on tehnyt. Siihen me tarvitaan kansainvälistä parempaa sääntöä. Lisäkysymys, edustaja Lapintie. Herra puhemies, tässä on nyt syytetty vasemmistoa siitä, että haluamme pysyvästi lisätä valtion menoja, kun olemme esittäneet palveluita kansalaisille. Minä nyt kysyisin, että miksi te ette halua ottaa pysyviä tuloja valtiolle? Eikö nyt olisi korkea aika ryhtyä uudelleen perimään varallisuusveroa? Eikö olisi syytä vihdoinkin alkaa verottaa pääomatuloja samalla tavalla kuin työtuloja, eli progressiivisesti? Minkä takia halutaan mahdollistaa ja halutaan edistää ja suosia verokikkailua sillä, että pidetään työtulot eri tavalla verotettuna kuin pääomatulot? Milloin te haluatte valtiolle pysyviä tulolähteitä? Ministeri Katainen. Puhemies, kukapa ei haluaisi pysyviä tulolähteitä, mutta nuo teidän mainitsemanne keinot pelkään pahoin ovat sellaisia, että jos me säätäisimme tai lähtisimme siitä ajattelusta, että mahdollisimman korkea pääomavero tuottaa mahdollisimman tuoton, niin minä luulen ja olen varma, että nämä pääomat siirtyisivät Suomesta pois ja niiden tuotto yhteiskunnalle ei olisi sitä, mitä te ehkä kuvittelette. Tämä ei ole itse asiassa tämmöinen, voihan tämä olla ideologinen kysymys, mutta jos sitä katsoo ilman mitään ideologiaa, niin kannattaa katsoa hyvin pragmaattisesti. Meidän ei kannata lypsävää lehmää myöskään tappaa. Ja näin ollen meidän pitää säätää nämä veroasteet sille tasolle, että ne tuottavat. Aivan samoin kuin tuloverojen kohdalla, 95 vuodesta lähtien, kun tuloveroja on säännönmukaisesti alennettu, niiden tuotto on 1,5-kertaistunut. Tässä yksi esimerkki palkkatuloverotuksen kohdalta. Ja tätä samaa logiikkaa meidän pitää aina katsoa myös pääomatulojen kohdalta, eli optimiverotaso, sitä me haemme. Ei mahdollisimman korkeata tai mahdollisimman matalaa, vaan optimi, mikä maksimoi yhteiskunnallisen hyvän. Tähän myönnetään vielä 3 lisäkysymystä edustajille. Ahonen, Kasvi ja Zyskowicz, sitten seuraavaan kysymykseen, joka edellä on lähellä tätä aihepiiriä. Edustaja Kasvi. Arvoisa puhemies, moni kansanedustaja on kertonut saaneensa viime viikkoina neuvoja, ettei finanssikriisillä saisi elämöidä, ettei saisi lietsua paniikkia kuluttajiin ja sijoittajiin. Jopa suomalainen media on käsitellyt kriisiä etenkin alkuviikkoina
paljon varovaisemmin sanakääntein kuin ulkomaiset kollegansa. Julkisen keskustelun varassa olevat piensijoittajat ovatkin olleet eri asemassa kuin paremmin informoidut finanssialan ammattilaiset. Moni on menettänyt ison osan osakkeisiin sijoittamistaan säästöistä. Kysynkin, miten piensijoittajan luottamus finanssimarkkinoiden läpinäkyvyyteen ja julkisen keskustelun avoimuuteen palautetaan, sillä ilman piensijoittajan rahoja myös finanssimarkkinat kuihtuvat. Ministeri Katainen. Puhemies, varmaan kansainvälinen lehdistö on kirjoittanut räväkämmin ja suuremmin kirjaimmin ja suuremmin otsikoin, mutta se johtuu hyvin pitkälti siitä, että monessa maassa tilanne on huomattavan paljon vakavampi kuin se on Suomessa. Siis Suomen taloutta haastetaan nyt monella tavalla, mutta että meillä ei ole pankkeja samalla tavalla kaatunut, isoja pankkeja tai vakuutuslaitoksia kuin Yhdysvalloissa, Saksassa, Britanniassa. Ja näin ollen, että totta kai uutisointikin menee sen mukaan, mitä on tapahtunut. Totta pitää puhua ja tulevaisuutta pitää pystyä avoimesti arvioimaan, miltä se näyttää. Mutta se, että meillä ennakoitaisiin aina, tai haettaisiin ikään kuin viisaan mainetta sillä, että aina kerrotaan, että kunhan kerron mahdollisimman pahan tarinan, niin pessimisti ei pety koskaan. Minusta meidän pitää olla mahdollisimman avoin ja kertoa, että miltä tämä nyt näyttää. Kertoo myös ne hyvät asiat, joita meillä on suhteessa johonkin muuhun. Tästä se luottamus tulee. Lisäkysymys, edustaja Ahonen. Arvoisa herra puhemies, lähden liikkeelle tuolta 90-luvun alusta, jolloin meillä oli Suomessa pankkikriisi, jolloin työttömyys lisääntyi, talous oli täydellisessä kaaoksessa ja tämä pankkikriisi oli nimenomaan kotikutoinen, eli se lähti täältä meiltä Suomesta. Nyt 2008 meillä on jälleen finanssikriisi olemassa, mutta tämä on lähtenyt jostakin muualta kuin meiltä täältä Suomesta. Se on lähtenyt Amerikasta, ison valtameren takaa, jossa tietysti pärskeet loiskuvat ja näkyvät myös täällä meillä Suomessakin, ja siihen meidän pitää varautua, ja me ollaan kuultu, kuinka hallitus näillä omilla toimenpiteillään on varautunut nimenomaan näihin asioihin. Olisin kysynyt ministeri Kiviniemeltä, kuinka tarkka pankkitarkastus ja rahoitustarkastus meillä on Suomessa, jos tätä asiaa verrataan esimerkiksi Amerikkaan? Ministeri Kiviniemi. Puhemies, voimme kyllä olla tyytyväisiä siihen, että meillä rahoitustarkastuksen tila on hyvä ja se tulee myöskin ensi vuoden alusta paranemaan, kun perustetaan finanssivalvonta, jossa vakuutusvalvonta ja pankkivalvonta, rahoitusmarkkinoiden valvonta yhdistyvät. Tämän myötä saamme myös synergiahyötyjä ja pystymme tätä koko integroituvaa alaa entistä paremmin valvomaan. Mutta ei pelkästään riitä, että tehdään kansallisia toimia valvonnan entisestään parantamiseksi, vaan ennen kaikkea se suurin ongelma tämänkin finanssikriisin syntymisessä on se, että meillä ei ole ollut riittävän hyvää kansainvälistä yhteistyötä. EU-tasolla voimme olla kohtuullisen tyytyväisiä siihen, mutta siinäkin on paljon parannettavaa. Mutta erityisesti tähän maailmanlaajuiseen valvontaan ja yhteistyöhön USAhan on jatkossa panostettava, ja nyt EU:n huippukokouksen päätöksiin tullaan erityisesti tähän paneutumaan. Lisäkysymys, edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, nyt ihmetellään aiheellisesti, miten tämä finanssikriisi oli mahdollinen. Miten Wall Streetin pörssiaivot, maailman kirkkaimmat pörssiaivot, olivat valmiita tekemään sen suuruisia tyhmyyksiä, joista nyt koko maailma joutuu maksamaan? Jos pitää jokin selitys hakea, niin se on mielestäni väärin viritetyt kannustinjärjestelmät. Kun 100 miljoonaa bonuksia ja miljoona optioita liian kovasta riskinotosta, ja kun riskin realisoituessa itse asiassa veronmaksajan piikkiin kaadetaan ongelmat, niin tämä on, jos yksi selitys pitää hakea, mielestäni paras selitys siihen, mitä on nähty. Täällä kysyttiin mahdollisuuksista puuttua näihin tällaisiin väärin viritettyihin kannustinjärjestelmiin. Arvoisa hallitus, jo talletussuoja on eräänlaista tukea pankeille. Veronmaksaja takaa, ihmiset uskaltaa tallettaa rahansa. Ja tämän vuoksi kysyn esimerkiksi ministeri Kiviniemeltä, joka vastaa pankkien valvonnasta, että eikö Suomessakin voitaisi ratan kautta aktiivisesti ja tietysti unionitasolla myös muutoin ajaa sitä, että tämmöiset väärin viritetyt kannustinjärjestelmät saataisiin heitettyä historian romuläjään. Tietenkin täytyy muistaa, että meidän
pankkisektorimme on edelleen vakavaraisessa ja hyvässä kunnossa, ja täällä väärin viritetyt kannustinjärjestelmät eivät ole johtaneet sellaiseen tilanteeseen kuin muualla maailmassa. Mutta aivan relevantti kysymys on se, että pitäisikö Suomessakin katsoa näitä kannustinjärjestelmiä juuri tästä näkökulmasta, että talletussuojarahaston kautta sitten kuitenkin viimekätisesti suomalainen veronmaksaja on se takaaja, mutta ensisijaisesti tietenkin se takaaja on talletussuojarahastot eli pankit yhdessä. Mutta olen edustaja Zyskowiczin kanssa samaa mieltä, että näitä EU-päätöksiä seuraten on myös meillä Suomessa tähän puoleen jatkossa entistä tiiviimmin kiinnitettävä huomiota. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Soini. Arvoisa puhemies, raakaöljyn markkinahinta on lyhyessä ajassa lähes puoliintunut. Kuka vetää välistä ja mitä hallitus aikoo tehdä, että se näkyy bensapumpulla tavalliselle suomalaiselle kansalaiselle? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, näin se markkina toimii, kun raakaöljyn hinta nousi 24 dollarista 147 dollariin, niin ei se markkinahinta kuitenkaan 6- tai 10-kertaistunut, vaan huomattavasti vähemmän. Samalla tavalla se näyttää tämä sama logiikka noudattavan markkinoilla samoja sääntöjä, eli että kun maailmanmarkkinahinta laskee, se ei tule niin kuin samanmääräisesti eikä samassa aikataulussa alas se maailmanmarkkinahinta. Se on maailmanmarkkina, joka tuolla muodostuu ja rakentuu jossakin ilman, että me voimme siihen kovin paljon vaikuttaa. Me voimme vaikuttaa täällä vaan siihen, että mikä on se veronosuus, joka tulee sen maailmanmarkkinasta syntyvän hinnan päälle. Se on se meidän rooli, ja siihen hallitus ei ole tehnyt. Ei korotuksia, mutta ei myöskään kevennyksiä vuodelle 2009. Ja vielä lisäkysymys, edustaja Soini. Herra puhemies. Näin todisti ministeri Pekkarinen, mutta edustaja Pekkarinen teki keskustassa välikysymyksiä asiasta. Eli tällainen se, näin se näyttää puheet muuttuvan aseman myötä. Olen useaan otteeseen kysynyt esimerkiksi teiltä, ministeri Katainen, joustavan bensaveron perään. Eli kun hinta on korkealla, niin se nimititte viimeksi minua, että olen seikkien asialla. Nyt kun olen kansan asialla, niin mikä nyt estää tekemästä tätä joustavaa veroa? Jos te Soinia usko, niin uskokaa Joosefia ja Faaraon hovissa. Hän puhui 7 lihavaa vuotta ja 7 laihaa vuotta ja näin suhdanteita tasattiin, että joko kelpaa. Ministeri Pekkarinen. Ministeri Katainen vastaa varmaan sitten näistä leivistä, mutta että näistä vanhoista asioista, edustaja Soini, on ihan totta, että parikin kertaa keskusta teki välikysymyksen 2000-luvun alkupuolella, ja toisen kerran allekirjoittaja olin minä. Ja silloin, kun mä olin allekirjoittaja, se liittyi se välikysymys nimenomaan siihen, että silloin muutoinkin kovaan nousuvauhtiin tuli lisä siitä, että silloin korotettiin nimenomaan öljytuotteiden veroa. Ja se liittyi siihen, niin kuin edustaja Soini hyvin sen muistaa. Olisiko sitäkään pitänyt silloin tehdä, olisiko pitänyt hyväksyä se, että verotusta korotetaan, niin se on toinen asia. Silloin katsoimme ja arvioimme, että juuri silloin sen verotuksen tuntuvaan korottamiseen ei ollut aihetta. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Jaskari. Arvoisa puhemies, on ollut mielenkiintoista kuunnella arvoisan opposition väitteitä siitä, että mitä nyt täytyisi tehdä. Nythän esimerkiksi Maailmanpankin puolella sanottiin, että Suomi tuntuu olevan suunnilleen maailman parhaimpia talouksia, parhaiten hoidettu talous, ja siinä suhteessa nyt tilanne on vallan mainio. Se kuitenkin on sellainen tilanne, että esimerkiksi yritysten osalta täytyy miettiä nyt, millä yritykset pystyvät aidosti työllistämään lisää. Nämä Finnveran uudistukset tai lisäpanostus on erittäin hyvä, samoin myöskin Teollisuussijoituksen. Mutta sitten tietysti täytyy kysyä myös yrityskohtaisia kysymyksiä. Miten kannustetaan työllistämään? Ja yksi ratkaisumalli voisi olla myöskin työnantajamaksujen alentaminen tai Suomeen investoivien yritysten tai suomalaisten yrittäjien, kun ne investoivat Suomeen, poistomaksujen tai poistojen helpottaminen, vapaammat poisto-oikeudet, joka tukisi näitä investointia ja työllisyyttä. Ministeri Pekkarinen, onko tämän tyylisiä suunnitelmia ajateltu hallituksen puolella? Ministeri Pekkarinen.
Arvoisa puhemies, tuo viimeinen asia taisi olla ministeri Kataisen asia, mutta uskallan siihen rohjeen kumminkin vastata, että sellainen poisto-oikeuksien laajentaminen, joka koskisi vain tänne tulevia investointeja, ainakin henkilökohtaisesti suhtaudun siihen vähän skeptisesti. Toinen asia on se, että kyllä me ilman muuta joudumme katsomaan nyt nimenomaan sitä, että miten täällä yksityisen markkinatalouden piirissä, siis teollisuuden ja keskeisten palvelutuottajien piirissä, miten ne sekä sen vientikysynnän heikkenemisestä aiheutuvat ja myöskin kotimaisen kulutuskysynnän heikkenemisestä aiheutuvat, pyörien pyörimisen hidastumiset, miten me panemme vauhtia niihin pyöriin. Ja silloin me joudumme tulemaan sekä luototuksella että takausjärjestelmillä ja voi olla, että myöskin tämän tyyppisillä insentiivillä, mihin kysyjä viittaa, vaikkapa sosiaaliturvan maksuihin liittyvillä, mutta mitään minkälaisia päätöksiä niistä ei toki ole, mutta varmaa on, että jotain näistä tai monia näistä joudutaan käyttämään lähiaikojen kuluessa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja sitten siirrytään viimeiseen kysymykseen. Edustaja Lauri Oinonen. Arvoisa puhemies, talouspolitiikka on ollut vahvasti esillä, mutta kysyn maaseudun kannalta. Siellä tuntuu, kun olisi menty 1800-luvun loppuvuosiin, jolloin suurpedot olivat ongelma. Tänäkin vuonna jälleen on todettu, että susikanta on monilla paikoilla lisääntynyt, marjastajat metsissä pelkäävät, ja todellisuutta on edelleen se, että kunnat joutuvat maksamaan lasten koulukyytejä, koululaisten kyytejä turvatakseen koulutien. Kysyn sitä, millä tavalla Suomi pääsisi suurpetopolitiikassa itsenäiseen kansalliseen linjaan, jossa paikallisesti voitaisiin paikallisten asukkaiden toimesta päättää, minkä verran suurpetoja paikkakunnalle halutaan. Ministeri Anttila. Puhemies, edustaja Oinosen kysymykseen totean ensinnäkin, että elokuun alussa uuden metsästyskauden alkaessa me siirsimme nimenomaan suurpetoluvista päättämisen tiettyjen lupakiintiöiden puitteissa päättämisen riistahoitopiireille siitä syystä, että siellä alueella tunnetaan parhaiten se petoeläinten tilanne. Ja nyt on erittäin tärkeä asia, että näistä luvista sitten jätetään riittävästi niitä lupia, joilla voidaan näitä häirikköeläimiä hävittää. Voin todeta edustaja Oinoselle, että tänään viimeksi olemme osaston kanssa pohtineet, kun tiedämme, että meillä on tiettyjä ongelmia, Keski-Suomessa on, Varsinais-Suomessa on, joissa on nimenomaan susikannan kohdalta tiettyä uutta keskittymää, ja me selvitämme, miten voitaisiin jatkossa sitä asiaa ratkaista ja ohjeistaa sinne riistahoitopiirin suuntaan, koska se valta on nyt siellä riistahoitopiireillä. Kysymys sitten siitä, että mikä on tässä kansallinen liikkumavara, niin Suomihan osana Euroopan unionia on laatinut petopolitiikkaan liittyvät hoitosuunnitelmat, ja hoitosuunnitelmat meitä sitovat, ja parhaillaan muun muassa käydään keskustelua tästä susien tilanteesta komission kanssa. Vastaamme sieltä tulleisiin kyselyihin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.